Tervehdys arvoisat katsojat. Tänä päivänä käymme läpi suomalaisen UFO-tutkimuksen historiaa. Täällä meidän kanssamme on keskustelemassa suomalaisen UFO-tutkimuksen Grand Old Man Tapani Koivula. Hänellä on ollut aitiopaikka tässä omakohtaisen kokemuksen kautta seurata kokonaisen Suomen UFO-tutkimuksen kehitystä. Kiitoksia Tapani, että suostut kertomaan tästä mielenkiintoisesta UFO-tutkimuksen historiasta. Kiitos samoin. Eilen emme vielä tienneet, tai ainakaan minä en tiennyt, että jo tähän aikaan vuorokaudesta niin olemme tämmöistä ohjelmaa tekemässä, mutta täysin luottavaisin mielin, että yhdessä saadaan asiapitoisen innostavan ohjelman aikaan. Aihe on ollut pidemmän aikaa mielessä minulla, koska nämä suomalaiset UFO-tutkimuksen suuruudet ovat ikävä kyllä niin kuin poistunut keskuudestamme yksi toisensa jälkeen. Tiedän, että sinä olet yksi keskeinen voimahahmo tässä koko suomalaisessa UFO-tutkimuksessa, niin pääsemme sinun kanssa asiaan hyvin luontevasti. Joo, ja luojan kiitos. Tässä tietysti joidenkin mielestä puhun asian vierestä, mutta olen kiitollinen isälleni ja äidilleni, että he piti minut erossa viinasta ja muista aivoja tuhoavista aineista. Minulla on todella niin hyvä muisti 2-vuotiaasta asti, että siihen UFOjen historiaakin mahtuu mukaan. Kyllä. Tosiaan, niin tässä voitaisiin ajatella vähän silleen, että sinulla on tämä henkilökohtainen tuntemus, ei pelkästään UFO-alueeseen, mutta myöskin näihin henkilöihin, jotka siinä ovat vaikuttaneet. Eli voidaan tässä luontevasti sitten puhua ihan henkilöistä heidän nimillään ja heidän merkityksestä tälle suomalaiselle UFO-tutkimukselle. Onko ehkä ei ole välttämätöntä aivan kokonaan rajata tätä aihetta? Ei ole välttämättä. Suomalaisuuteen, koska sitä voidaan ajatella, että millä tavalla tämä suomalainen UFO-tutkimus on tavallaan kulkee rinta rinnan tämän kansainvälisen kyllä tutkimuksen kanssa. Mutta koitetaan silti pitää niin kuin jonkunnäköinen aikataulu, ettei mene mahdottoman pitkäksi. Kyllä, sitten jatkossa on odotettavissa 10 jatko-osaa. Näin, niinpä. Jos luoja suo. Kyllä. Voidaan lähteä ihan siitä suomalaisesta ja kansainvälisestä UFO-tutkimuksesta, mistä se lähti ja sai alkunsa. Joo, minä tuossa ennen tänne lähtöä niin kaivoin vähän hyllyköitäni ja sinne tuli näitä suomennettuja kirjoja, jotka voi sanoa, että jokainen tuo muistoja ja mielikuvia rajattomasti, mutta jos nyt lähinnä mietitään, miten se on vaikuttanut suomalaiseen UFO-tutkimukseen, voisi sanoa, että kunnon suomalainen mies vähintään UFOista muistaa Denikenin kirjat. Niitä lähes kaikki on lukenut. Niitä tuli myös todella paljon suomeksi 60-70-luvulla ja mulla oli ilo kohdata Deniken livenä tuolla Frankfurtin UFO-konferenssissa ja minä olin siihen varautunut, kun hän oli ohjelmassa nimenä mukana. Meitä oli sitten toinen mun assistentti ja Johanna Grannin assistentti Sami Laitala. Ja vaikka Denikenillä oli kova kiire siellä luentonsa jälkeen, niin me Samin kanssa, jotka oltiin harjaannuttu lentopallon pelaajiksi, niin piiritimme hänet niin, että sain sitten ojennettuun kirjaan häneltä nimmarin. Mutta UFO-tutkijapiireissä sitten niin voisi sanoa, että
Adamskin kirjat oli sitten niitä tuota kirjoja, joita suomennettiin. Ja se olikin aikamoinen sitten prosessi sikäli, että olen ehdottomasti sitä mieltä, että Adamski sai Kalifornian vuorilla aitoja valokuvia UFOista. Ja hän pääsi yhteistyöhön USA:n ilmavoimien kanssa, jotka oli silloin jo hyvin kiinnostuneita, mutta se teko, että Adamski ei suostunut salailemaan näitä, niin ilmavoimat otti sen linjan, että Adamski julistetaan huijariksi, niin myöskään heidän tutkimuksensa ei silloin paljastu. Sitten oli semmoinen, joka oli aloitteleville UFO-tutkijoille oikeastaan jonkinlainen raamattu, Heinekin UFO-kirjat. Ne oli niin kuin tieteellisen UFO-tutkimuksen kulmakiviä, ja se on ollut suurin vastaisku suomalaisillekin tähtitieteen harrastajille, jotka on levittäneet semmoista valheellista tietoa, että ei kukaan todellinen tähtitieteilijä näe ufoja. Ja Heinek oli nimenomaan tähtitieteen professori. Melkein tuli Suomeen asti. Hän oli samoihin aikoihin tutkimassa Norjan Hesdalenin ufoja, kun itse olin siellä. Loma oli sen verran lyhyt sitten minulla, että vasta pari päivää mun poislähdön jälkeen Heinek oli siellä käynyt tätä ehkä Pohjoismaiden tunnetuinta UFO-aluetta tutkimassa, ja pian sen jälkeen kuoli kyllä sitten. Hän esiintyi muun muassa tuossa tunnetussa UFO-elokuvassa kolmannen asteen yhteys. Hän on siellä yleisön joukossa tunnistettavasti mukana. Ja tuosta taas sitten on hyvä pitää mielessä, että parhaat UFO-elokuvat on tehnyt Steven Spielberg. Ja niissä on vielä tarkentaakseni niin Spielbergin mammutti elokuvasarja Taken siepattu on se paras siinä. Todellisia UFO- ja kontaktitapauksia tutkittiin, ja sen yhtä jaksonen näkeminen vei 14,5 tuntia, ja siinä tuli vähän lisää univelkoja, kun katsoin sen melkein yhtenä putkena. Nyt tänä päivänä ne, jotka on löytäneet Netflixin tämän edullisen kanavan, jossa on koko filmitaiteen ja dokumenttien jalostuneita muotoja. Siellä on muun muassa mun mielestä paras UFO-dokumenttisarja, Stephen Crearin tekemä Unknowledged, vähän monimatkainen nimi, mutta joka tapauksessa niin siinä on todella hienoja haastatteluja todellisten UFOjen näkijöistä. Mutta tosiaan sitten Suomessa oli 60-luvulla tämmöinen piskuinen joukko. En tiedä, oliko se tarkoitus, että minäkin ajauduin tähän UFOjen piiriin, että mun vanhempien lestadiolaisessa liikkeessä, joka oli kaiken lisäksi tämmöinen pienempi uuden heräyksen osa, niin siinä oli kirkkoherra, arvojen pappeja, oli Merikallio-niminen Vilppulan kirkkoherra, joka sinnikkäästi tutkija puhui UFOista, vaikka kukaan
hänen uskonnollisissa piireissään ei niin kuin käsiä taputellut. Nyt jälkeenpäin on käynyt ilmi, että edesmenneiden pappien jäämistöstä on löytynyt Merikallion perustaman UFO-tutkimusseuran jäsenpapereita. Oliko Oskar Merikallio? Ei, hän oli Arvi Merikallio. Okay. Ja esimerkiksi hänen poikansa, joka oli myös kirkkoherra, niin ei halunnut aiheesta puhua ollenkaan. Ja mun isänikin, joka oli maallikkosaarnaajana siellä, niin muistan, kun hän naureskeli äidille sitä, miten Arvi Merikallio oli sitten todisteita yrittänyt löytää Raamatun ihmeistä, ja sitten kun itse sain tämän mammuttikirjan 500-sivuisen UFO kosminen viesti valmiiksi ja lahjoitin sen isälle, niin oli vähän nuiva se suhtautuminen. Hän sanoi opettajana ja koulutoimenjohtajana, että olihan se hyvä, että sinä sait kirjan aikaiseksi, kun vain aihe olisi ollut joku toinen. Nyt kyllä tässä hypätään semmoiseen UFO-tutkimuksen äärirajoille, että kun yhdistetään UFO-tutkimus parapsykologiaan ja henkimaailmaan, niin silloin alkaa ihmisten korvat höristä. Mulle on täysin varma tosiasia, että elämän jatkuu kuoleman jälkeen me voimme saada yhteyksiä tässä ja nyt. Mulla on muutamia kuolleita sukulaisia ystäviä, jotka on säännöllisesti yhteydessä. Saattaa olla tälläkin hetkellä tässä paikalla mun vanhemmat, samoin Tapani kuningas, jonka kirja täällä myös on ufojen jäljellä. Ja se on jännä, että ensimmäisessä medioistunnossa, jossa he tulivat esille, niin sekä mun vanhemmat että Tapani kuningas perusteli tätä yhteydenottoa sillä, että täällä rajan takana asiat näkee niin paljon avarammin, että on tärkeää, että yhteys minuun säilyy ja he voi välittää sitten sieltä näkemyksiä, että mun vanhemmatkin on erittäin innostuneita ja toisaalta selittävät sitä, että se on hienoa, että teet semmoisia asioita, joita me ei voitu maan päällä tehdä. En niinkään sano sitä, että oli se lestadiolaisuus siinä esteenä, vaan aivan sitä, että isä juuri selvisi hengissä sodasta. Tarkkaampujan kuula oli aivojen lähellä päässä viikon verran, kun hän harhaili sitten sairaalaan ja selvisi siitä niin, että me 6 lasta päästiin sitten syntymään. Ja tässä on osa mun kirjoja. Äiti oli semmoinen muusa, joka lestadiolaisuudesta huolimatta niin kannusti mua piirtämään ja kirjoittamaan. Ja minäkin sitten muistan vielä hetken, kun koulupoikana äidille sanoin, se oli siinä rajoilla, että kehtaisiko sitä kertoa, niin sanoin, että kyllä mä isona ainakin 2 kirjaa kirjoitan. Ja nyt on äidin toiveet toteutuneet, että on jo taitaa olla 16 kirjaa syntynyt. Muistatko, mikä aloitti Suomessa suomalaisen UFO-tutkimuksen? Varmaankin UFOt. Siinä oli mukana myös tasavallan presidentti Urho Kekkonen. Hän kirjoitti Pekka Peetsen nimellä pakinoita Suomen Kuvalehteen, niin sieltä löytyy vuodelta 1951 hänen pakinansa, joka on suoraan kuvaus USA:n alkavasta UFO-tutkimuksesta. Ja myöhemminkin saatiin tietoa sitten Urkin
kiinnostuksesta ufoja kohtaan. Olin syntynyt siellä Tamminiemen saunan lauteilla, jossa oli kaikki keskusteluaiheet varmaankin sallittu. Ja se oli semmoinen vuorineuvos Kauko Rastas, joka sitten paljasti, että Urkki on hyvin kiinnostunut ufoista. Ja hän oli silloin tulossa 75 vuoden ikään, jolloin hän oli myös rauhan tekijä, oli tämä Etykin konferenssi, josta hän odotti Nobelin rauhanpalkintoa. Niin me sitten ufotutkijat tehtiin erinomainen raportti maailman ufotutkimuksesta. Siinä oli, voi sanoa, päätekijä edelleen elossa oleva veteraani filosofian lisensiaatti Kalevi Pusa. Hänellä on ollut silloin, kun hän on ollut aktiivisempi, niin ollut vähän samaa ongelmaa kuin minulla, että kun minut päästään niin kuin ääneen tai kirjoittamaan, niin sillä ei välttämättä ole minkäänlaista loppua. Että minä sitten onneksi sain olla tämän UFO-raportin oikolukija, niin se lyheni sitten jostain 30 sivusta. Se on itse asiassa kopioitu tähän UFOn kosmisen viestin alkuun, niin tässä joo, no vajaa 10 sivua siinä on, ja siinä tehtiin konkreettinen ehdotus, että Suomi voisi olla tämmöinen aloitteen tekijä, että YK kehottaisi jäsenvaltioita tutkimaan ufoja. En tiedä, oliko sille mitään yhteyttä, että pian sen jälkeen Grenadan pääministeri teki tämän aloitteen, ja YK:ssa sitten tätä tutkimustyötä tehtiinkin paljon enemmän kuin mitä julkisuuteen on paljastunut. Mutta siinä muun muassa Grenadan vallankumous niin kuin häiritsi sitä prosessia. Mutta tämä Kalepusassa on paljon kirjailijan lahjoja ja tutkijan lahjoja, että tässä on semmoinen tämän presidentin UFO-kirjelmän lopussa tämmöinen Kalepusan hieno kosminen runo, että minä luen sen nyt. Ole hyvä vaan. Uudet mahdollisuudet ja vaihtoehdot innostavat ja laajentavat hiljentyvää mieltä. Jostain alkaa virittyä uusia teemoja ihmisenä olemisen polyfoniaan, ja koko maapallo verhoutuu uudenlaisen mielekkyyden kajoon. Holvikaari alkaa näkyä maan tämän keskeneräisen temppelin pilarien päällä, ja ennusmerkkejä ilmaantuu sen taivaan kattoon. Sillä vain sopuisena, yhdentyneenä perheenä voivat maan kansat kuulua laajempaan kokonaisuuteen, aavistuttavaan ja kuitenkin konkreettiseen yhteisöön, joka näyttäytyy yhä selvemmin. Onko tässä lopullinen, kenties välttämätön virike globaalisuuden oivaltamiseen? Näköalat avartuvat, kohoavat, ja kuin tervehdyksenä sisimmästä planeetta säteilee kerran rauhaa. Todella ajankohtaista, kaunista tekstiä, että oikeastaan Kalevi Pusan suuren työn niin kuin suuri työ tiivistyy tässä runossa mitä parhaimmalla. Mm-hmm. Minä vuonna tämä oli? 75. Muistan vielä, kun meitä oli sitten kahden UFO-järjestön, Suomen UFO-tutkijoiden ja interplanetistien
johtokunnan jäseniä presidentin kansliaan viemässä tätä kirjelmää. Ja siihen ei muuta reaktiota Kekkoselta tullut, mutta kun oli tuo syntymäpäivä tulossa, niin me myös hänelle syntymäpäivä onnittelukortin teemme, niin siihen tuli sitten kiitos viesti. Miten, jos ajatellaan, että 1947 alkoi kansainvälinen tämä UFO-tutkimus tämmöistä Montrainerin tapauksesta, niin oliko Suomessa joku oma tapahtumassa, joka käynnisti suomalaisen tutkimuksen? Siinä oli nimenomaan ne viestit sitten, mitä tuli. Siinä oli myös Roosevelin tapaus, joka yksi keino myös virallisella USA-linjalla on ollut se, että tehtiin oikein jossain vaiheessa päätös, että kaikki UFOista kiinnostuneet leimataan naurettaviksi ja epätasapainoisiksi ja kaikki on vain mielikuvituksen tulosta. Esimerkiksi Roosevelin tapaus sitten, vaikka sekin on, jos nyt tavallinen suomalainen edes tietää, mistä on kysymys, niin useimmat leimaa sen, niin kuin, että se oli pelkkää huijausta. Siitä on paljon näyttöä. Itse asiassa tämmöinen tunnetuimpia UFO-tutkijoita, kanadalainen ydinfyysikko Stanton Friedman, joka on 3 kertaa käynyt Suomessa, niin hän on tutkinut tätä Roosevelin tapausta ja hänellä on yli 100 silminnäkijähavaintoa siitä, että tapaus oli täysin todellinen. Ja se oli nimenomaan ilmavoimat, jotka sitten ensin myönnettyään, että avaruusalussa oli löydetty sieltä Roosevelin lähistöltä hyvin nopeasti se kiistettiin ja sitten on tullut tavaksi, että ilmavoimat on itse romuttanut luotettavuutta sille, että aika ajoin keksitään uusia selityksiä Roosevelille. Ja semmoinen yksityiskohtainen todistusvoimaisin arvio on tämmöisen USA-laisen upseerin Corson kirja ennen kuolemaansa, jossa hän kertoi, että Roosevelista saatuja teknisiä laitteita oli hänen työhuoneessaan ja ne lähetettiin sitten yksityisiin teknologiafirmoihin, jotka sai tehtäväksi ottaa selville, mistä on kysymys, miten ne toimii ja osa saatiin selville ja ne solutettiin normaaliin teknologian firmoihin ja laitteisiin. Sitten siellä oli tämmöisiä peruskeksintöjä, niin kuin valokaapeli ja lasersäteet. Ja sitten oli muun muassa semmoinen panta, jota arveltiin. Sitä ei saatu selville, miten se toimii, mutta arveltiin, että se oli tämmöisen humanoidin, eli ihmistä muistuttavan pienen olennon päässä. Ja telepatian avulla sitten tätä alusta pystyttiin ohjaamaan. Mutta täytyy sanoa, että kun yli 50 vuotta on näitä perusasioita tuonut esille, niin tässä on semmoinen kuilu olemassa, että mielenkiintoisimmat ja hurjimmat UFO-tapaukset on semmoisia, joihin liittyy niin monimutkaisia parapsyykkisiä ilmiöitä, että jos ei ole kuin pintatietoa aiheesta, niin nämä parhaat UFO-tapaukset jää niin sanotulta normaali ihmiseltä niin kuin menee hilseen yli niin pahasti, puhumattakaan, että jos itse kohtaa sitten näitä, niin
tavallaan ymmärtää näitä silminnäkijöitä, että todennäköisesti suuri osa ei ole koskaan kertonut kokemuksiaan aivan maineen menettämisen pelossa. Sitten on tämmöisiä tapauksia, joissa avaruusolennot on valikoineet itse, kenen on tarkoitus näitä kokea ja nähdä. Ja jatkuvasti tulee semmoisia ihmisiä, jotka tavallaan kokee tämmöisen UFOjen rajatiedon herätyksen. Tälläkin hetkellä on parikymmentä tohtoria ja professoria, jotka aivan sen kautta, että nämä oma herkkyys on herännyt, ja silloin kun arviointikykyinen ihminen itse kokee asioita ja vielä toistuvasti, niin sitten ei enää kaivata mitään naurettavia laboratoriokokeita. Mm. Esimerkiksi Skepsis-järjestö on yrittänyt varastaa tiedemiesten roolin, mutta vasta viime vuosina he ovat paljastaneet, että aivan niin kuin USA-laiset kollegansa ja tämän skeptikkojen idean julistajat, heillä on sellainen lähtökohta, että koko universumissa ei ole toistaiseksi yhtä ainutta paranormaalia ilmiötä todistettavasti esiintynyt. Mm. En minäkään olisi kiinnostunut, jos mulla olisi selvyys, että ei niitä ole edes olemassa. Se on tämmöinen älyllinen pilkkanauru, joka saa sitten niin kuin... Kyllä. Ja UFO-tutkijoissakin ne, joille se älyllinen olla rahvasta niin kuin mukamassa viisaampia, niin se innostaa sitten aika moni UFOjen näkijä on sanonut, että kun se tutkija selitti jo kärkeen heidän kokemuksensa, niin he ei niin kuin vaivautunut kertomaan todellisia kokemuksiaan, että esimerkiksi näissä sinun haastattelussa on nimenomaan se nöyrä ennakkoluulottomuus, että asiantuntijat ja kokijat saa kertoa periaatteessa kaikki tärkeä, mitä he on kokenut, ja siitä on paljon tullut kyllä kiitosta. Joo, palataan takaisin tähän aiheeseen. Niin jos ajatellaan näitä 1947 tapahtumia, ylittikö ne uutiskynnyksen Suomessa? Uutisoitiinko niistä Suomessa jo tuolloin? Yllättävän usein, että Tapani kuningas teki silloin 70-luvulla, jolloin hänellä oli aikaa kirjoittaa UFO-kirja, ja sitten hänen aikansa vei tuo Ultra-lehti eri nimikkeillä. Mutta hän teki semmoisen, voisi sanoa, irtolehtipainoksen, johon oli kerätty uutisia suomalaisista tiedotusvälineistä aivan silloin myös Suomessa 40-50-luvun vaihteessa. Muun muassa Helsingissä tehtiin UFO-havaintoja, joista oli sitten pikkuuutisia, muun muassa kun itsellä maailmankuva oikeastaan niin kuin revähti sekä niin kuin urheilun että kansainvälisyyden suuntaan, kun vanhemmat vei minut Helsingin olympialaisiin vuonna 1952, niin olympialaisten avajaisissa nähtiin UFO, tämmöinen pitkulainen esine stadionin yläpuolella. Ja parhaat silminnäkijät oli tuossa Linnanmäen rinteellä, kymmeniä ihmisiä, jotka ihmetteli, mikä oli tuo esine, joka häipyi sitten siitä. Minä itse kun yhdistelen näitä motiiveja, esimerkiksi tuo Kalepusan hienosti esille tuoma rauhan sanoma, vasta 50-vuotisjuhlissa olympialaisissa suostuttiin kertomaan, mitä halusi puhua se valkopukunen nainen, joka tavallaan terroristina niin kuin kesken avajaisten juoksi puhujan pönttöön. Siis niin sodan aivopesemiä ihmisiä oli nämä, että se oli ikään kuin sotasalaisuus. Joka tapauksessa hänen puheensa oli aivan parhaita rauhanpuheita, mitä on eläessäni nähnyt. Ja esimerkiksi mun vanhemmat, jotka oli niin
katkerasti kokeneet sodan, niin ei he tienneet, mitä se nainen olisi halunnut puhua. Samalla tavalla niin on paljon näyttöä siitä, että syy miksi UFOjen määrä lisääntyi toisen maailmansodan jälkeen oli se, että avaruusolennoille ihmiskunta oli ylittänyt sen rajan, jolloin sotiminen ei ole ollut enää niin kuin toistensa niin kuin seivästämistä ja pikku pyssyillä ampumista, vaan oli kehitetty ydinpommeja ja ydinaseita, jotka tälläkin hetkellä on olevinaan se tärkein asia. Silti on tragikoomista, että jostain pohjois-korealaisista on tehty suurimpia syyllisiä ydintuholla uhkaamiseen, kun näillä hyväkkäillä suurvalloilla on tuhansia ydinpommeja varassa. Mitä he tekee, jos köyhien ei anneta edes yhtä ydinpommia kehittää? Me ollaan eletään täällä lännessäkin propagandan kohteena. Mutta vuosikymmenen aikana, kun erityisesti ollut kiinnostunut näistä avaruusolennoista, jotka on kertonut Eisenhowerista lähtien elämän tosiasioita, siitä on paljon silminnäkijöiden näyttö, että toisen maailmansodan jälkeen monenlaisia avaruusolentoja halusi kohdata Eisenhowerin lentokentällä, ja heillä oli tämmöinen toive, että he sais aloittaa koulutusohjelma ihmiskunnan kehittämiseksi. Ja se oli hämmentävä tilanne sikäli, että sinne laskeutui useammanlaisia ufoja. Ja sitten nämä olennot, jotka oli siinä USA:n presidentin ympärillä, he välillä katosi näkyvistä. Ja taas tuli paikalle, että se herätti selvästi presidentissä ja muissakin niin kuin pelokkaita reaktioita. Ja niin Eisenhower sitten ilmoitti, että olen sitä mieltä, että ihmiskunta ei ole valmis tämmöiseen koulutukseen. Muistatko kuka tai mikä oli se lähde, joka paljasti tällaisen asian? Se oli joku näistä upseereista, joka oli siellä lentokentällä, että sen nimeä ei ole kylläkään kerrottu, mutta se on ollut johdonmukainen sitten myöhemmin saadun tiedon kanssa, että sanotaan sitten, että kun on tämmöisiä viestejä kokenut eri puolilla maapalloa, niin esimerkiksi kun olin maailman ympäri matkalla, niin minäkin olen kokenut, että mua johdatetaan niin kuin tärkeän tiedon lähteelle. Ei ollut tarkoitus sillä maailman ympäri matkalla mitenkään ufoja tutkia, mutta Fitsisaarilla niin ensimmäisen ja viimeisen kerran, kun siinä muutaman päivän oleskeluaikana avasin paikallisen englanninkielisen lehden, niin siellä oli uutinen, jossa kerrottiin, että Italian entinen konsuli, nimenomaan Fitsisaarten konsuli, oli kokenut tärkeäksi pitää julkisen tilaisuuden. Hän oli jo eläkkeellä, mutta hän piti julkisen tilaisuuden, jossa hän kertoi omakohtaisen kokemuksen. Hän oli ollut Brasiliassa vuonna 1963, kun avaruusolennot oli ottaneet hänen yhteyttä. Ja se asia oli niin tärkeä, että sen takia hän vielä eläkkeellä halusi tuoda sen esille. Eli syy oli se, että on todella niin kuin vaarallista, että ihmiskunta on tuhoamassa luontoa. Minä vuonna Suomen ensimmäinen UFO-tutkimusorganisaatio perustettiin, ja ketkä oli kantavia vuoroja? Se oli Joel Renström, oli tämmöinen mielenkiintoinen henkilö, kauppatieteilijä, Helsingin ruotsinkielisen kauppaopiston rehtori. Viimeksi tapasin hänet ennen hänen kuolemaansa. Hän sattui asumaan yllätys Inkoossa.
ja oli meidän meditaatiopiirissä yllättäen vaimonsa kanssa käymässä. Hänkin oli niin pelokas, että muistan, vaikka hän oli perustamassa Arvi Merikallion kanssa ja Finnairin lentäjän Ilpo Koskisen kanssa ensimmäisiä UFO-tutkimusseuroja, niin hän halusi salata tämän kauppaopiston rehtorin tehtävän niin, että kun olen tavannut hänen entisiä oppilaita, niin heille on ollut täys yllätys, että Joel Renström on ollut kiinnostunut UFOista ja ultrapäivillä 70-luvulla tuolla, kun se kokoontui vielä tuolla Kreivelässä teosofien keskuksessa, niin hän piti siellä esitelmän, jossa ehdoton kielto oli, että ei saa ottaa valokuvia. Ja vaikka toisaalta ymmärtää tämmöisiä ihmisiä, heitä on koko ajan munkin lähipiirissä, niin tämän itse asian kannalta se on karhun palvelus. Ja siitä seurauksena sitten, kun ihmiset näkee ufoja, niin he on täysin poissa tolaltaan, että mitä tämä onkin totta, miksi meille ei ole kerrottu. Voi sanoa, että tasapainoiset ihmiset sitten, kun tulee oma ufokokemus, osaa suhtautua. Mulla oli esimerkiksi, kun olin Riihimäen kaupunginarkkitehtinä, niin oli alaisena arkkitehti, joka sanoi, että siinä Riihimäellä pääradan oikealla puolella, siinä on kallioleikkaus, niin hänen kotitalonsa oli pieni puutalo siinä kallion päällä, niin hän oli siellä opiskelijana lomalla käymässä, niin yhtäkkiä oli vielä täysin kirkasta, mutta kuitenkin ilta, kesäilta, niin sieltä pohjoisesta 3 kiekonmuotoista ufoa lähesty. Ja ne tuli niin lähelle, että hänellä oli terävä mielikuva. Ne oli säännöllisiä ympyröitä, vähän niin kuin nuo Adamskinkin kuvaamat ufot. Eli lentäviä lautasia. Ja sitten teknisyydestä kertoi se, että se ympyräpohja oli täysin yhtä suuriin sektoreihin jaettu. Siinä oli niin kuin viivoilla se halkastui. Ja siinä hänen yläpuolellaan ne ikään kuin kunniakierroksen teki ja kaarsi Riihimäen kasarvin suuntaan. Hän reagoi sillä tavalla, että hän tämän Sakari totesi mielessä, että ai nuo on todellisia. Ja ei koskaan hävennyt tätä kokemusta ja seurasi sitten suht tiiviisti alaa ja seuraa tälläkin hetkellä, mutta ei toisaalta sitten lähtenyt mihinkään järjestöihin mukaan. Tai tästä arkkitehtiaiheesta yliarkkitehti, joka vastasi tuosta Mäntyniemestä presidentin linnasta sen toteuttamisesta, niin kun kuuli, että olin perehtynyt ufoihin, niin hän kertoi, että heidän kesämökille järvenrannalle tuli niin alas matalalle pyöreä tämmöinen tunnistamaton esine, josta tuli niin kuin valokiilo ja siihen aivan heidän viereen, että ei ollut mitään epäilystä, että se olisi voinut olla joku lentokone tai helikopteri. Mutta se herätti heissä, hänessä ja vaimossaan niin suurta pelkoa, että he ei koskaan enää käyneet siellä kesämökillä. Mutta että tämä on se ilmapiiri, jossa sitten myös UFO-järjestöt syntyy ja siinä kyllä sitten nämä erimielisyydet, esimerkiksi tuo Arvi Merikallion tarve niin kun pitää kristinusko siinä mukana, niin sen verran aiheutti sitten ristiriitoja. Että ja sitten voisin sanoa, että kun oli 5 vuotta Grannin kansainvälistä UFO
ohjelmien tärkein asiantuntija, niin siinä myös sain oikeastaan paras palkinto siitä oli, että sain tavata kansainvälisiä UFO-tutkimuksen huippuja ja sanotaan nyt muun muassa se, että kun me haastateltiin yksi upeimpia kontaktihenkilöitä eli avaruusolentojen kohtaajia, Osmo Lienen, joka oli ilmavoimien teknikko ja sai puhua jostain syystä näistä kokemuksistaan, vaikka yleisesti luullaan, että armeijan palkkalistoilla olevat joutuu vaikenemaan kaikesta, niin hän sitten kuitenkin kuoli mulle tuohon kirjaan, siinä on kokonainen luku nimellä hylätty kontaktihenkilö hänestä, niin hän antoi sitten ennen kuolemaansa meille hyvän haastattelun, jossa muun muassa mainitsi, että ne olennot oli käynyt uudelleen pelkästään sen takia, että he halusi kritisoida tätä kirjaa siitä, että hän on antanut väärää tietoa. Pienen pieni ero oli, että eihän me sinua hylätty, vaan sinut valittiin varalle. Mutta se, että sitten tosiaan tuo Osmo Liene oli aika skeptinen ja kun pyysin sitten häntä, oli tämmöinen ensimmäisen UFO-ohjelman tämmöinen keskustelupalaveri, johon näitä ohjelmassa esiintyjiä kutsuttiin sitten mukaan, niin kun pyysi häntä sitten Osmo Lienettä siihen tuota keskusteluun, niin hän sanoi, että hän on kyllä sitä mieltä, että ihmiset ei ole vielä valmiita niin kuin omaksumaan tätä UFO-asiaa, eli aivan sama mitä Eisenhower sanoi 30 vuotta aikaisemmin. Joka tapauksessa niin siitä aukeni sitten mahdollisuus, että tuon Osmo Lienen sijasta kutsuin sitten tämän Ilpo Koskisen. Ja oli aika hauska sitten, kun otin yhteyttä, niin hän oli heti valmis tulemaan. Hän oli kantanut huonoa omatuntoa siitä, että hän oli nimenomaan kiinnittänyt mun julkisuuteen huomiota ja itse koki, että hän on niin kuin salaillut tätä aihetta ja se olikin erinomainen lisä siinä. Hän oli nähnyt sitten lentäjänäkin UFOja 50-luvulta lähtien ja sitten vielä kansainvälisesti tavannut noita lentäjiä, niin jatkuvasti lentäjiltä kysyin UFO-havainnoista, niin hän oli tullut semmoiseen johtopäätökseen, että joka neljäs lentäjä maailmalla on nähnyt UFOja. Kun oli, kysyin tässä aikaisemmin tästä suomalaisen UFO-tutkimuksen niin kun, käynnistäjistä, olet nyt tuonut ainakin kaksi nimeä esiin, niin Joel Renström ja Arvi Merikallio, näistäkö se lähti? Kyllä, ja Ilpo Koskinen. Mutta sitten voisi sanoa, että seuraava nuori polvi oltiin sitten Tapani Kuningas ja minä. Ja kyllä siinä on oikeastaan tuo kosminen kosketus on tämmöinen Tapani Kuninkaan ja mun yhteistyö sikeli, että Tapani Kuningas oli jo silloin kuollut, mutta koin voimakkaasti, että hän oli, jos voi käyttää sanaa takapiruna siinä, kun aikamoisessa flowssa kirjoitin tätä 2,5 kuukautta yhteenmenoon, niin siinä tuli Tapani Kuninkaan ohjeet mukana, että esimerkiksi kun Tapani Kuningas oli ennen kuolemaansa kirjoittanut suomalaisen UFO-tutkimuksen historian, niin se oli jäänyt sitten paloiksi erilaisiin julkaisuihin, niin tässä on koottu se. Ja sitten vielä kun on kokenut samoja asioita, niin siinä on sitten niin kuin minun näkökulmasta asioita. Ei suuria eroja, mutta sekin, ne on täysin vakuuttunut, että näissä asioissa
esimerkiksi sinä ja minä, niin me ollaan hyvässä hoivassa. Meillä on meitä itseämme mahtavammat ohjaajat tässäkin paikalla. Ja se oli suorastaan koomista, että jälkeenpäin sitten sain selville, että minä ja Tapani kuningas oltiin samaan aikaan Suomen armeijassa. Ja molemmat repästiin sieltä rivimiehistä näiden rajatiedon aiheisiin. Mulle tuli alokkaaksi Sodankylään tuli Reima Kampman, joka oli todella parhaimmillaan silloin 66, kun kohdattiin. Hän oli parapsykologian asiantuntija ja loistava hypnotisoija, joka siirsi ihmisiä aikaan ennen kuolemaansa, ei kun tuota syntymäänsä, ja tuota, vaikka hän itse on sitten paineiden keskellä väitöskirjaa tehdessään niin kuin mielikuvitellut tämmöisen sivupersoonaselityksen, niin tuota, mulla on ollut niin monia hyviä hypnotisoijia ympärillä, että kun ihminen siirretään tässä elämässä syntymähetkeen, niin yhtä tarkkaan, niin kuin hän kuvailee lapsuuttaan myöten, niin hän poimii sieltä edellistä elämistä aitoja, mulle aitoja niin kuin muistikuvia. Ja kun mulle oli tuo Kampma oli semmoinen räjäyttävä kokemus, ja sen jälkeen on sitten tiiviisti näitä asioita tutkinut, vaikka Kampma itse sitten ajoi itsensä siihen tieteellisyyden pieneen nurkkaan, niin tuota, samaan aikaan Tapani kuningas unohdettiin. Hän oli myös alikersantti, niin kuin minä. Hän kirjoissaan kertoo, kuinka kesällä muutama alikersantti unohdettiin kasermialueella pieneen mökkiin. Ja armeijassa oli tämmöinen tyyli, kun välillä oli liiankin rankkaa, niin jos vaan komentajia ei löytynyt silloin, niin sanotusti lintsattiin, levättiin ja tehtiin omiaan, niin Tapani kuningas sai perustaa UFO-järjestöjä. Tuli illalliselle ja nukkumaan, mutta taas lähti sitten seuraavana aamuna aivan viikkokaupalla. Armeijan aikana, joo. Se on aika. Joo, kyllä. Ja sitten hänen kohdallaan, niin ne on tämmöisiä, kun monet avaruusolennot ei halunnut, haluaa säilyttää meidän vapaan tahdon. Tämä planeetta on meidän varassamme, että tuhotkaa tai pelastakaa, niin kuin tälläkin hetkellä on tilanne. Mutta tuota, he ei halua liikaa puuttua. Ja hyvin erinomainen esimerkki siihen hienovaraiseen lähestymiseen. Tapani kuningas oli perheensä kanssa omilla mailla Luumäellä, niin kuin marjaretkellä. Niin keskellä päivää siinä oli äiti, isä ja kaksi poikaa, niin ilmestyi outo pieni olento. Siinä oli hänen vieressään tai sen vieressä oli kivenmöhkele, jota koskaan ennen eikä jälkeen ollut siellä näkynyt. Se oli heidän omaa maataan, niin varsinkin miehet tiesi sen pikkutarkasti. Niin siinä oli isä ja toinen poika, jotka seurasi niitä tapahtumia. Tapani kuningas oli vähän kauempana, samoin äiti. Ja hauskaa oli, että vasta puoli vuotta tapahtuman jälkeen nämä uskalsi kertoa siitä tapauksesta. Mutta juuri sinä päivänä paikallislehti julkaisi Tapani kuninkaan ensimmäisen UFO-artikkelin. Kun nämä mainitsit tästä Merikalliosta ja Renströmistä, niin
Perustavatko he ensimmäisen suomalaisen UFO-tutkimusliikkeen tai muistatko? Siinä oli nimenomaan, se on täällä tarkkaan kerrattuna, heitä oli tämmöinen piskuinen lauma ja he oli niitä, Ilpo Koskinen oli siinä mukana niitä on sitten erilaisia nimikkeitä. Minä olen täällä kirjassa ihmetellyt sitä, että kun kaiken aikaa tällä hetkellä Suomen UFO-tutkijoissa kilpailee nämä ihmisten motiivit, miksi kiinnostua UFOista. Mm. Joillakin on todella tämä niin sanottu tieteellisyys on niin kuin se tärkein pyhä asia. Mm. Ja semmoisia perusasioita ei myönnetä. Niin kuin jo nämä näiden veteraanien perustamat järjestöt. Tämä oleellinen kohta, että kun Renström ja Merikallio ja pian siihen tuli myös Ilpo Koskinen perusti 60-luvulla tämän, se ensin perustettiin Porvoossa lentävät lautaset -kerhona ja sitten lentolautasliittona. Niin siinä jo perustamiskirjassa. Minä vuonna tämä oli? Tämä oli vuonna 1960, Lentolautasliitto. Mm. Niin nämä viisaat oivaltajat, jotka ei tarvinnut mitään monimutkaista tieteellisyyttä, joka kättelyssä jo kielsi UFOjen olemassaolon, he jo perustamisasiakirjaan niin oleelliset osat kirjassa. Ja ne oli todistettuna pidetään lentolautasten olemassaolo. Lentolautasilla tarkoitetaan tällöin muista maailmoista peräisin olevia ohjattuja esineitä. Todennäköisenä pidetään sitä, että lentolautasilla liikkuu avaruuskansojen edustajia, jotka ovat olleet yhteydessä joihinkin maan kansalaisiin. Mahdollisena pidetään sitä, että avaruuden kansoilla on merkillinen sanoma maan ihmisille. Siis Suomen UFO-tutkijoisuudessa arvovaltaisuudessaan niin ei vielä tänä päivänäkään niin kuin myönnä näitä asioita. Ja se häiritsee tutkimuksia, ne jotka on sitten saaneet todisteita näistä väitteistä, niin on aikamoisen hämmennyksen varassa, kun yhtäkkiä onkin semmoisia tutkijoita, jotka tietää, miksi he kertoo, jos heidän niin kuin näkemyksiä ei myönnetä ja kunnioiteta. Mutta joka tapauksessa tästä se lähti liikkeelle ja minä olin sitten siinä Tapani Kuninkaan uudessa aallossa. Ja koska 60-luvun. Tämä tuli? Se oli sitten se oli juuri silloin, kun me oltiin armeijassa. Mm, aivan. Ja kohdattiin sitten ensimmäisen kerran vuonna 69, kun me oli perustettu Oulussa Oulun UFO-kerho. Ja kuin tilauksista tuli tämä Kuusamon Pudasjärven UFO-aalto, jossa saatiin sitten loistavat aineistot. Tapani Kuningas tuli vuonna 69 Ouluun pitämään esitelmää ja hän sitten siihen aikaan teki myös ympäri maata tämmöistä tapausten keruumatkaa ja siihen liittyi muun muassa yksi parhaita kontaktihenkilöitä on Visa Kaliva, joka asuu tuossa Fiskarsissa, niin hän tuli kaapista ulos, hän kertoi Tapani Kuninkaalle omista avaruusolentokokemuksista, mutta ei tullut julkisuuteen ja vasta nyt muutama vuosi sitten niin ei ottanut yhteyttä minkään UFO-tutkijoihin, vaan keräs keräs kaksi ihmistä, entinen vaimo ja sitten toinen kontaktihenkilö, jotka sitten toimi kuvaajina ja
Mullekin se tuli täysin yllätyksenä, että olin räpläämässä tietokonetta, niin yhtäkkiä tuli Visan kasvot ja siinä tuli englanninkielinen kyllä. Kuvaus, miten hän oli kohdannut näitä avaruusolentoja ja kohtaa edelleen myös tuolla Fiskarsissa. Joo. Ja tosiaan niin kun teidän uuden aallon ufokerho oli sitten synty tuonne Ouluun, niin siitä tuli Oulun ufokerho. Missä vaiheessa sitten ne interplanetistit ja Suomen ufotutkijat? Ne tuli aikaisemmin. Ne oli tätä Koskisen ja Renströmin ja Merikallion aikaa. Ja sitten tosiaan Tapani Kuninkaan aktiivisuuden ansiosta syntyi. Se oli sitten Suomen ufotutkijat syntyi 1973. Ja siinä sitten tavallaan yhdistettiin nämä Oulun löydöt. Siellä oli ensimmäisenä aktiivisena, joka sai minut kiinnostumaan ufoista, oli Matias Päätalo, paikallisen tavaratalon Sokoksen mainostaiteilija, myöhemmin markkinointipäällikkö. Mutta Matiaksella oli kyllä pelokas suhtautuminen kontaktitapauksiin, että siinä sitten kun Ahtikarivieri tuli paikkakunnalle, niin hän otti myös Kuusamo Pudasjärven uhatutkimukset mallikkaasti haltuunsa. Esimerkiksi Ahdin nerokkuutta oli se, että hän jo silloin 70-luvun alussa niin keksi kokeilla infrapunakuvia, ja silloin juuri USA:n armeija oli kehittänyt sitä Vietnamin sodan tarpeisiin. Ja Ahti sai, kun ei ollut, hän ei maininnut, että hän tarvitsee sitä UFO-tutkimukseen, niin hän sai tietoa sieltä USA-armeijalta. Mutta sitten kun julkisuuteen tuli ne siten saadut UFO-kuvat, infrapunakuvat, niin koko sen infrapuna Kodakin filmilajin myynti lopetettiin ilman mitään selityksiä. Ahtilla oli ystävä, joka asuu Tampereella. Hän kehui, että hänellä on niin hyvät suhteet USA:ssa, että hän voi hoitaa sen, että sitä filmiä taas saadaan. Sitten hän oli tullut häkeltyneen Ahtiluun ja sanoi, että ei se ollutkaan niin helppoa. Nyt sitten uudelleen 2003 ja 2005 itse jouduin tilanteeseen, jossa merivartioston ammattilainen, kun ei saanut odolle infrapunavideoille selitystä omasta piiristä, niin otti yhteyttä UFO-tutkijoihin ja arveli, että meillä saattaisi olla tietoa. Ne nopeasti liikkuvat sauva-ufot, joita niissä videoilla on, ne on edelleen niin kuin mysteeri, että me kyllä sitten, kun tämä kaveri sanoi, että hän on jäämässä eläkkeelle, niin sen jälkeen voitte vapaasti niitä filmejä levitellä. USA:stakaan ei ole tullut ensimmäistäkään selitystä. Savanmuotoisia ufoja on nähty ja kuvattu miljoonittain, mutta ei tämmöisiä, jotka säilyttää pystysuoran aseman koko ajan. Joo. UFO-tutkimushan alkoi nimenomaan näistä lentävän lautasista ja valopalloista ja muusta. Missä vaiheessa tuli tavallaan nämä niin sanotut kontaktit ja tämmöiset kosmiset viestit ja avaruus? Ne tuli heti alussa, mutta ne paljastui vain niille, jotka ei jäänyt tuohon Adamskin koukkuun, jonka mukaan ne on pelkkiä huijausta ja mielikuvituksen tulosta. Ahtikarivieren silloinen vaimo oli ensimmäinen kontaktihenkilö 70-luvun alussa, johon tutustui. Ja aivan samalla tavalla kuin englantilaisen UFO-tutkijan Nick Popen maailmankuvassa, niin nimenomaan nämä UFOjen lentäjät mun arvomaailmassa niin kun valtas mielenkiinnon. Nyt täytyy sanoa, että tällä hetkellä UFOjen piirissä on niin paljon
hämmentäviä asioita, että sen ymmärtää. Tällä hetkellä suomalaisillakin on enemmän kameroita kuin koskaan, eli kännyköitä, digikamerat, ja puuttuu ihmisiltä semmoinen perusteelliset, niin kuin minä esimerkiksi kun innostuin valokuvauksista, niin menin koulun kamerakerhoon. Ja sen jälkeen ymmärtää, miten valokuva syntyy. Ja silloin ei niin tukkahulmuten mennä heti, kun omassa kännykässä näkyy säännöllinen ympyrä. Ei se säännöllisyys johdu siitä, että ne on avaruusolentojen teknisiä laitteita, vaan yksinkertaisesti suuri osa niistä on virhehavaintoja. Silloin jos pieni hiukkanen, pölyhiukkanen tai lumihiutale on siinä kameran linssin terävyysalueen ulkopuolella ja käyttää salamaa, niin syntyy tämä säännöllinen pallo. Jopa Lasse Ahonen, joka on paras rajatiedon valokuvaaja, niin on ehdottomasti sitä mieltä, että nämä orbit, joita sitten yksi muita viisaampi kirjailija vielä keksi ruveta kutsumaan enkelipalloiksi, niin ei suinkaan tämä linssin virhehavainto selitä kaikkia. Mm. Kyllä esimerkiksi, varsinkin silloin, kun ihminen myös omin silmin näkee mielenkiintoisia hahmoja ja enkeleitä ja ufoja, niin se kameralla saatu lisäkuva on mielenkiintoista aineista, mutta nyt on ehdottomasti niin kuin ufotutkimuksessa otettava se jäätävän kylmä totuus, että mikään valokuva tänä päivänä ei ole todiste mistään, koska tietokoneella väärentäminen on niin helppoa. Mm-hmm. Niin sen takia pitäisi olla, jos ei tavoitteena ole pelkästään enkelit ja avaruusolennot ja henkimaailman ilmiöt, vaan totuus, niin ihmisen pitäisi nöyrästi lähestyä sitä totuutta ja kehittää, niin kuin tässä kirjassa korostan, että kaikkein tärkein se on henkilökohtainen arviointikyky. Se on melkein sama kuin teosofien käyttämään vähän rajallisempi sanaerottelukyky. Mutta siis, jos ajatellaan, minkälaisen niin kuin aivopesun kohteena me ollaan jokainen, meidänkin vapaan sanan, Suomessa ja Pohjoismaissa on laajempi sananvapaus kuin missään muualla maailmaa, niin kuinka meitä aivopestään rahan perään, mainosmaailma on täynnä sukkestiota, lievää hypnoosia. Silloin meidän pitäisi niin kuin suojautua sillä tavalla, että tietoisesti mikään muu ei riitä kuin totuus. Ja siinä me aivan sanankäytöstä lähtien ja kuvien analysoinnista lähtien, niin meidän täytyy, jopa tässä kirjassa sanon, että henkilökohtainen arviointikyky on vielä tärkeämpi kuin Jumala siinä mielessä, että jos me saadaan Jumala-kokemus, niin kuin monet ihmiset väittää nähneensä Jeesuksen, niin välittömästi täytyy omalla arviointikyvyllä arvioida, oliko se todellinen vai mielikuvituksen tulosta. Silloin me ollaan niin kuin oikealla tiellä. Joo, kiitoksia Tapani Koivula. Näinhän sanoen on hyvä lopettaa. Kyllä. Kiitos.